Usko Evertti Luttinen. Sorvankylästä tänä armonpäivänä tänne isolle kirkolle Usko Evertti Luttinen tulla pölähti bussilla. Ja omilla vaatimattomilla laulunlahjoillaan aikoo julistaa rakkaat kuulijat uskon sanomaa. Nyt on aika antaa, panna kättä taskulle. Onko siellä 5-senttinen, onko siellä 20-senttinen? Sen ei ole nyt väliä. Tärkeintä on, että tarttuu siihen ja jakaa sitä tarvitseville. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sitähän sä kysyit. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sitähän sä kysyit. Sieltä tulee aavi. Nyt se hetki lähestyy. Älkää peljätkö. Jaakoppikin kaivaa sitä taskua. Mitä siellä on? Mitä sinne nyrkkiin on ripistetty? Se on jokaisen oma asia, kun sen itse sisällään tuntee. Jaakopillakin siinä, turvaton kymppi. Sinne vaan, noin. Anna mitä annat, mutta pääasia, että annat, koska minä en oo hintava pappi. Mitä sieltä tulee? Taivas varjele, mitä sieltä tulee? Taivas varjele, mitä sieltä tulee? Sitähän sä kysyit. Taivas varjele, mitä sieltä tulee? Taivas varjele, mitä sieltä tulee? Taivas varjele, mitä sieltä... Mikä tämä on? Kettu! Napakettu! Naali! Siunattu ihme! Mikä ilme? Onko tää virtakäyttöinen kettu?